Moi, mä olen Iisa-Erika Lehto, musiikin tekijä, muusikkonäyttelijä ja musiikkipedagogi. Ja mä oon luonut tällaisen kaikille sopivan konseptin. Elikkä teen teille biisin teidän aiheestanne. Se voi olla vaikka firman nettisivuilta ne sanat tai sankarin elämän tarina, ihan mitä vaan. Tänään esimerkiksi kun on keikalle tehnyt, ihan hauskaan saanut sisäpiiritietoa vähän firman ihmisistä ja tehnyt sanat siitä. Sitten mä sävellän sen ja yhdessä soitetaan se. Tuon aina mukanani bassoa ja tuon kitaraa. Ja tuon kosketin soittimet, sitten on mukana myös rytmisoittimia. Tänään on tällainen sähköputkikin mukana. Tällä pääsee soittamaan yksi ihminen soolon. Ja lisäksi on vähän tuollaista muuta rekvisiittaa, jota sitten voi laittaa halutessaan päälle. Ja aloitan tämän tarjoilemalla. Osa ymmärtää, että ehkä en ole tarjoilija. Osa huomaa vasta siinä vaiheessa, kun tuun sitten lavalle ja lähden bändiä keräämään, että ai ei se ollutkaan tarjoilija. Hei, jos haluat kuulla tästä lisää, niin ota ihmeessä yhteyttä. Moi!